42 mikä? 4259. En mä ymmärrä. Sitä missään. No. Minä täytyy varmaan sun päästä. Ei, voidaan ottaa se ympyrä ennen kuin löydetään sen. Tämä on mahtava poikko. Ihan Drake's Way vai? Eli poistu liikenneympyrästä tiellä 4A4259. Mä en nähnyt semmoista, mutta koita tällä. Onko sit 4312? Mulla on tässä keskellä ympyrää. Niin. Tuolta me tultiin. 4312 on tonne. Okei. Tämä selvä. Morjens. And we just cleared the Swindon Magic Roundabout.